No niin, hyvät ystävät, käymme sitten rukoukseen tässä. Niin Herra, me kiitämme sitä, että tosiaan pyhä sana, se viitoittaa meille tien. Meidän ei tarvitse olla kaikkien opintuulten heiteltävinä, vaan sinä sanassasi ilmoitat, niin kuin psalmissa sanotaan, sinun sanasi on minun jalkani lampu ja valkeus minun teilläni. Herra, anna sen olla meidän jokaisen jalkamme lampu. Me olemme nyt Karjalan puolella, mutta Herra, me pyydämme erikoista herätystä tänne Karjalaan ja myöskin Pohjois-Savoon, Herra. Herätystä suruttomien keskuuteen, että he heräsivät synnin unesta helvettiin vievältä tieltä, ja myöskin uskovien keskuuteen, että he käsittäisivät, että lahkolainen joutuu myöskin helvettiin. Oi Herra, armahda sinä meitä, että emme virtausten mukana kulkisi, vaan kulkisimme sinun sanasi ja pyhän henkesi johdossa. Siunaa tämäkin sana, joka nyt tulee esille. Jeesuksen nimessä, aamen. No niin, ja tässä jo alussa laulettiin tästä nämä kaksi ensimmäistä säkeistä ja koko virsikin. Lars Petrin hyvä virsi. Ja tosiaan minulla oli kaksi aihetta. Toinen oli inventaario liittyen tähän vuodenvaihteeseen ja toinen oli tämä suuri eksytys, mutta tuossa Seppo Väinänen raamattotunti inspiroi minua valitsemaan tämän, suuri eksytys. Se on vaikea aihe, mutta se on ajankohtainen aihe ja katsoisin, että me Sepon kanssa pitkälti nähdään samalla tavalla tämä ajan vakavuus sitten. Ja tosiaan olkaa valppaina ja jos minä puhun jotakin väärin, tuokaa esille se. Tämänkin jälkeen sitten on keskustelun mahdollisuus ja sitten myöskin muita puheenvuoroja voi näissä seuroissa käyttää. Lopun aika on nimenomaan eksytysten aikaa, kun opetuslapset kysyvät Jeesukselta hänen toisen tulemuksensa merkeistä. Jeesus vastasi, katsokaa, ettei kukaan teitä eksytä, Matteus 24:4. Nyt on huomattava, että jo no, ulkonaisesti on maailmassa paljon eksyttäviä uskontoja. Mainitsen tässä vain islamin, eli muhammedilaisuuden, buddhalaisuus, hindulaisuus, konfutselaisuus, juutalaisuus ja niin edelleen ovat eksyttäviä uskontoja. Ja tähän, samalla kun me puhumme näistä eksyttävistä uskonnoista, me samalla sanomme, että kristinusko on ainut oikea uskonto. Kristinusko on ainut oikea uskonto. Paavalin messiaanisuus riittää. Siis messiaanisuus, tämä on hyvin monta eri haaraa. On Amerikassa ja Suomellakin ja siinä ei ole niinku yhtä sellaista. Paavali ja Raamattu, että Uusi testamentti ja rakentui apostolien varaan ja Paavali oli messiaani. Joo, mutta hän kristinuskoon liitettynä. Paavali nimenomaan taittoi peistä kristinuskon puolesta. Ja mutta katso mooseksenlaisia vastaan. Tämä on erotettavaa. Niin, siis Paavali hyvin, vaikka hänellä oli loistokas juutalainen menneisyys. Mutta hän Filippiläiskirjeen 3. luvussa sanoi, että mä luen kaiken sen tappioksi, roskaksi, sen entisen loistokkaan elämän. Ja siinä on alkukielessä sana ulostoiksi, sonnaksi sen entisen. Paavali ei enää ollut fariseus sen jälkeen, kun hän tuli kristityksi. Joo, se on. Juutalaiskristityksi. Joo. Se on muistettava, tämä katoo aina näissä. Oopeikat, eli osoittaa niin kuin ruotsalaisuudessa. Joo. Ja nyt sitten me sanomme tässä minä olen hyvin usein lainannut sellaista tunnettua professoria kuin Piperiä, Franz Piperiä. Ja nimenomaan tämä lainaus on sellainen, joka on nimenomaan kun kysymyksessä esimerkiksi juutalaisuuden ja kristinuskon suhde, tämä on hyvin ratkaiseva tämä ja muihinkin uskontoihin. Kristilliselle kirkolle annettu lähetyskäsky on luonteeltaan kauttaaltaan universaalinen ja kieltää näin ollen kaikilta muilta uskonnolta olemassaolon oikeutuksen. Siihen liittyy perustelu, että kaikki uskonnot kristinuskoa lukuun ottamatta jättävät ihmiset pimeyteen ja saatanan valtaan. Kristillisen opin kehitys on kuitenkin mahdottomuus siitä syystä, että kristillinen oppi on apostolien esitettyä oppinsa täysin valmis suure, jota vuosien varrella ei ole kehitettävä, vaan johon on pitäydyttävä täysin muuttumattomana ja jota sellaisena on opetettavaa.
Eli tämä siis on eroa kaikista muista uskonnoista ja myöskin juutalaisuudesta tämä kristillinen oppi sitten. Siis Mooseksen uskollisesta. Kyllä, kyllä. Eli tässä on oltava tarkkana, mitä puhutaan. Joo, ja se on sitten juutalaisuus silloin, kun se keskittyy. Abrahamin usko on sama kuin Kristuksen usko, kato, näitä ei saa sekoittaa. Silloin, kun se keskittyy, jos juutalaisuus tai meidän juutalaisuus keskittyy Kristukseen, niin se on silloin oikea usko. Joo. Mutta muutoin se ei ole. Abraham keskittyy josiin. Joo, kyllä. Ja Kristus, siemenessään koko ihmiskunta tulee pelastamaan. Kristus tulee Kristus on sekä kristin tai kaikkien pelastettujen ihmisten dogmatiikassa se on keskeinen tuo Kristuksen osa. Tämä tarkoittaa myöskin sitä, että mooseksenlaisuus ja juutalaisuus on kaksi eri asiaa. Se ei tee tyhjäksi sitä, että meidän juuret, kristinuskon juuret on vanhassa testamentissa. Niin se on mooseksen. Vanha testamentti on perusta, pohja, jolle uudet testamentti on rakennettu. Ei. Ja tällä tavalla niin me emme saa halveksia sitä pohjaa ja perustaa, mutta silloin kun juutalaisuus ei pohjaudu Kristukseen ja niihin ennustuksiin, mitä Kristuksesta on, niin silloin se on harha usko. Paavali opettaa siitä, että se pohjautuu. Ja helmiportithan on juutalaisia portteja. Niin, Paavali puhuu siitä, että kuinka oikea juutalainen on se, joka on sisällisesti juutalainen. Ja Israelin kaikista sukukunnista on ne portit. Joo. Niin, joo. Juuda on vain yksi niistä, mutta siis Mooseksen, no niin, no. Mooseksen jälkeen tuli niin sanottu rabbiinisuus. Ja se rabbiinisuus pilasi tämän Israelin opin, eli mooseksenlaisuuden, joka oli leeviläisten käsissä. Ja sitten Juuda nappasi sen ja rabbiiniset opit särkivät sen alkuperäisen. Kiitoksia. Joo, sitten tulee myöskin muille puheenvuoroja. Joo, kyllä. Uskonto perustuu oppiin. Jokainen uskonto sisältää määrätyt opit, josta se tunnetaan ja tunnistetaan. Jokainen vähänkin merkittävä maailman uskonto voidaan laittaa kirjalliseen muotoon, muutoin sen tunnistaminen on mahdotonta. Samoin kyseessä olevan uskonnon kannattajiin on mahdotonta liittyä, eli ole määrättyä tunnistettavissa olevia raameja, eli oppeja. Ja sitten on Suomessa hyvin tunnettu on tämä kansanuskonnollisuus, eli yleisuskonnollisuus. Ihminen on parantumattomasti uskonnollinen. Siitä tuli myöskin tuo Sepon raamattutunnissa. Tämä merkitsee sitä, että maailmassa ei olekaan muita kuin uskovia ihmisiä. Pääasiallisesti nämä uskovat kuitenkin jakaantuvat eri yhteisöihin, joiden opinnon perusta on laitettu kirjoihin ja kansiin. Suomessakin on myös paljon uskovia, jotka eivät ole opillisesti orientoituneita. Monta kertaa nämä ovat laiskoja ajattelijoita, jotka istuvat toisten pulkassa, luotetaan omaan kirkkoon tai muuhun uskonnolliseen yhteisöön. Ilman omakohtaista uskoa luullaan kerran taivaan ilon päästävän. Nämä ihmiset eivät ota kantaa opillisiin kysymyksiin, ne ovat penseitä. Siis eivät ota kantaa, eivät ole puolesta eikä vastaan. Ovat penseitä. Tällaisia on Suomessa hyvin paljon. Onkohan enimmin osa tällaista hiljaista seurakuntaa, jolla se on yhdentekevää, sitten he eivät puutu oppiin. No sitten puutumme tähän läheiseen, tähän Radio Dayn linjaan, jota olen useinkin aikaisemmin pitänyt esillä. Ja siinä nimenomaan tämä Radio Dayn johtaja. Radio Dayn linja on puhtaasti yleisuskonnollinen minun mielestäni. Siinä kartetaan opillista kannanottoa kuin ruttoa. Jopa annetaan ymmärtää, että tämä on ainoa puhdas linja. Meidän aitoa uskoa ei saa opilla hämmentää eikä sotkea. Ja tässä on sitten Kirsti Rostamolta sitten on lainaus. Itse emme ota kantaa oppikysymyksiin juuri sen takia, että evankeliumi pysyy pääasiana. En tiedä, mitä tämä teille sanoo, mutta itselleen se on hyvin hämäävä. Mitähän johtaja tässä oikein tarkoittaa, julistaa evankeliumia, mutta ei ota tuohon opilliseen puoleen kantaa. Tietysti sitä voidaan ajatella eri tavalla, mutta
Mutta kyllä se joka tapauksessa enemmän tai vähemmän hämärä kannanotto tällainen on ja tuota ja epäilyttävä sinänsä. Radioiden evankeliumin versio on siis opittomuuden maaperästä, jos olen oikein tulkinut tämän Rostamon sanan, opittomuuden maaperästä. Tämä on tärkeä kannanotto, jos kun edellä mainittu kannan ilmaisee Radioiden johtaja Kirsi Rostamo, sitä ei voida sivuttaa olankohautuksella. Radioiden linja on evankeliumi ilman oppia. Olenko mä tulkinut oikein? Kyllä se niin vaikuttaa. Radioiden siis irrottaa opin evankeliumista. Raamattu ei näin tee, vaan se sitoo evankeliumin tiukasti oppiin. Tämä on minun käsitykseni. Oppi ja elämä. Nämä kuuluvat kiinteästi yhteen. Terve oppi ja elämä kulkevat rinta rinnan. Jos oppi on väärä, kohta on elämäkin retuperällä. Oppi ja elämä kuuluvat yhteen kuin siamilaiset kaksoset, ei toista ilman toista. Tästä johtuen meidän tulee kiinnittää oppiin suurta huomiota. Opissa tinkiminen tulee kalliiksi ja kohtalokkaaksi ennen pitkää. Pienoisevankeliumi. No, tässä on tunnetuimpia ristillisiä oppeja, eli Johannes 3.16. Sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään jokainen usko hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Onko tämä opillinen lauselma, mitä te luulette? Se on oppilauselma. Tämä on kristinuskon eräs perusopeista. No entäs sitten pelastusoppi? Usko Herran Jeesukseen, niin sinä pelastut, niin myös sinun perhekuntasi. Oliko tekemisissä opin kanssa? Kyllä. Pelastusoppi, eikö tässä ole siellä? Tämä on kautta aikoin auttanut ihmisiä pelastukseen sisälle tämä lauselma. Tänäänkin tämä oppi on edelleen voimassa. Se ei ole millään korvattavissa. Sitten tämmöinen, joka tavalla tai toisaalta liittyy tähän kysymykseen. Pyhä henki avaa Raamatun opin. Onko teillä henkilökohtaisia kokemuksia tässä? Ei, se on mahdollistakaan, mutta kun pyhässä. Ja mahdollista tulla herätykseen eikä uskoon eikä kasvamiseen. Ennen uskoon tuloa Raamatun oppi ei ihmistä kiinnosta, mutta kun hän uudessa syntymässä saa pyhän hengen tilanne muuttuu. Paavo Ruotsalainen oli ahkera Raamatun tutkija. Rippikouluikään päästöön hän oli lukenut Raamattunsa jo 3 kertaan. Mutta Raamatun sisältö avautui vasta uskon tulon jälkeen. Hän löysi jo sieltä vain tuomion sanoja ennen sitä. Sitten Paavo itse kertoo, kun sitten rupesin lukemaan Jumalan sanaa, niin oli kaikki kuin uutta painosta. Pyhä henki tuli selvittämään Jumalan sanaa. Niin, hänen piti löytää ne omat syntiset tekonsa, että hän tulisi herätyksen. Niin, Paavo oli pitkän aikaa herätyksen tilassa ja itsemurhan partaalla ja tämän vaivattuna sieluna hän sitten meni Seppä Höökmanin luokse, jonka kautta sitten hänelle avautui nämä paratiisin portit, niin kuin Luther käyttää sanonta. Saattaa olla, että nämä huomio kiinnostavat. Tuomiota esittävät kirkonkin nimitykset, tuomiokirkot ja tuomiolaiset ja muut, niin johtuu juuri siitä, että ihminen ennen armon rikkauden kokemusta niin kokee tämän osalleen tämän tuomion. Näin se menee sitä kautta, että herätys pitäisi tulla. Ja tästä on tämä sanonta, että herä nyt on hullu ja hätäinen, että silloin ei ole mielen rauha missään mielessä. Kun Raamatun oppi ei kiinnosta, ihminen on todennäköisesti vielä osaton pyhästä hengestä. Pyhä henki on kirjoitettu Raamatun, siksi vain hän voi sen avata. Muuton Raamattu on 7 sintillä lukittu, niin kuin ilmestyskirjan 5. luku siitä kertoo. Ja minä näen valtaistumilla istuvan oikeassa kädessä kirjakäärön sisältä ja päältä täyteen kirjoitetun 7 sinetillä suljetun. Jos saa ensimmäinen sinetti auki, niin ei ole asia vielä valmis. Ja kaikki 7 sinettiä murtaa ja on vain yksi, joka pystyy ne murtamaan. Opetuslapsi. Nyt kun me käsittelemme tätä asiaa, että tarvitaanko oppia, niin minä tässä otan muutamia yksityiskohtia esille. Tämä nimike viittaa siihen, että kyseessä on opetustilanne ja oppimisprosessi, opetuslapsi siis. Tässä ei ole kysymys mistään viihteestä tai tanssikurssista.
opetuslapselle opetetaan oppia. Jos hän viittaa kintalla opille, hän asettuu opetuslapsen joko ulkopuolelle, hänen yhteisössä on jossakin muualla. Oletteko samaa mieltä vai täysin eri mieltä vai? Joo, siihen suuntaan mennään. Ja automaattisesti se on Jeesuksen antama nimitys ja asetus. Joo, kristillinen oppi on yhtä kuin Raamattu. Huomatkaa yhteen, minun pistän tässä yhdistysmerkit. Kristillinen oppi on yhtä kuin Raamattu. Eli se on tämä, kristillinen oppi. Raamattu raamittaa kristillisen opin. Uskoa pitäytyy sanan. Sanan pitäytyminen varjelee myös lahkautumiselta. Kaikilla on yhteinen oppiperusta. Siis Raamatun pitäisi riittää yhdistämään Jumalan kanssa. Tokihan siihen liitettävä tämmöistä Golgata ja Raamattu. Yhdistää Jumalan kanssa. On mahdotonta, että uskoa kokee yhteyttä niiden kanssa, jotka suhtautuvat väheksyen tai halveksien raamatullisen oppiperustaan. Tämän olen, veljet, sovittunut itseni Apollokseen teidän tähden, että meissä oppisitte tämän, ei yli sen, mikä kirjoitettu on, että te pöykkeilleen asettuisi mikä minkin puolelle toista vasta. Tässä on puhuttu, että mikä on sitten yliraamatun asettumista ja sitten taas aliraamatun. Se voi olla erilaisia näkemyksiä siitä. Sanan linjalla. Pyhä Henki toimii aina sanan linjalla. Chrisler korostaa tätä puolta. On turhaa kerskata Pyhän Hengen läsnäolosta, jos sanaa hylätään. Ja edelleen siis kristillinen oppi, kun on sama kuin Raamattu, niin Raamattu on sama kuin Jeesus. Tämäkin on sellainen väite, oppipaasis. Raamattu on yhtä kuin Jeesus. Henki on se, joka eläväksi tekee, ei lihaa mitään hyödytä. Ne sanat, jotka minä olen teille puhunut, ovat henki ja elämä. Jeesuksen sanat ovat henki ja elämä. Ken hylkää Jeesuksen sanat, Jeesuksen opin jää osattomaksi hengestä ja elämästä. Sanoa, mutta sä nostit se esille sitten. Ah, tämä on sama. Eli jos ihminen hylkää Jeesuksen sanat, Jeesuksen opin, niin hän jää osattomaksi hengestä ja elämästä, jotka Jeesuksen sanat sisältävät. Se sisältää Jumalan tämän sanan ja sen takia se on pyhä. Raamattu on kirja Jeesuksesta, Raamattu on Kristusalbumi, muistaakseni Luther nimittäin Raamattu Kristusalbumiksi. Eli sieltä löytyy Jeesuksen kuva joka lehdeltä ja myöskin jokaisesta Raamatun jakeesta kulkee polku Golgata. Se on siis hyvin erinomaisen kristuskeskeinen tämä Raamattu. Ja sitten Jeesuksen itsensä sanat ja hän alkoi Mooseksesta ja kaikista profeetoista ja selitti heille, mitä hänestä oli kaikissa kirjoituksissa sanottu. Alkoi vanhasta testamentista. Kyllä, ja ajatelko se oli siis oppia Jeesuksesta kaikki ne vanhan testamentin kirjat. Kyllä sieltä oppia löytyy. No niin. Jeesus on kävelevä oppi, noita mä vähän semmoinen prosaalis, kävelevä oppi ja kävelevä Raamattu. Toisaalta Jeesus sanoi, näin on kirjoitettu. Kävelevä sana. Kyllä, näin. Näin on kirjoitettu. Jeesus eli Raamatussa kaikissa tilanteissa ja vieläpä ristilläkin hän eli Raamatussa niin vaikeissa kuin kuoleman kärsimyksessä. Ja 9 hetken vaiheella Jeesus huusi suurella äänellä ja sanoi, eli laama sabachthani, se on jumalainen, miksi minut hylkät. Olkaa nämä samat sanat löytyvät psalmista 22, jakeessa 2, jumalainen, miksi minut hylkäsit. Eli Jeesus oli niin täynnä kirjoituksia, että kovinkaan kipu ei pienet hän tästä kirjoituksesta syrjää tai muun. Ja myös apostolissa on tämä sama havaittavissa. Apostolille oli määrätty oppi. Apostolit eivät julistaneet opitonta evankeliumia. Ja tässä taisi Olavi tuoda jo esille äsken. Kuka ikinä menee edemmäksi eikä pysy Kristuksen opissa, on määrätty Kristuksen oppi. Tämä väliin sanoo, että numerot niin kuin todistavat tämä psalmi 22-2, no 3-2. Ja hebrean aakkosia on 22 ja pojaluku on 2. Eli nämä numerot todistavat myöskin evankeliumia vanhassa testamentissa. Se vielä lisättäkö? Joo, vaikka nämä, muun muassa Paushan ei lainkaan oikein hyväksy tätä että ne on sitten numeroitu nämä, mutta onhan se käytännössäkin mahdotonta, jos mitään numeroa tai jakeita, niin mitenkäs ne löytäisi paikat sitten. Että jokainen kirja on numeroitu myös, siis hebreassa ja kreikassa ja latinassa. Joo, se perustuu tähän. Silloin se perustuu siihen katoon, niin sehän on niin ja aamu.
Jos joku tulee teidän luoksenne eikä tuo mukanaan tätä oppia, niin älkää ottakaa häntä huoneeseen, älkääkä sanokaa häntä tervetulleeksi, sillä joka sanoo häntä tervetulleeksi joutuu osalliseksi hänen pahojen tekoinsa. Onko määrätty oppi olemassa? Onko veljettä siellä? Onko olemassa? Aivan varmasti. Eli pelastava oppi. Niin, joo. Ja tuota, ja tuossa toin esille aikaisemmin, että oppi ja elämä kuuluvat yhteen. Siellä missä on väärä oppi, siellä on myöskin väärä elämä ennen pitkään. Jees, niin. Mutta että ihmiset korvasyysensä haalivat itselleen opettajia. Siis ihmiset ymmärtävät, että oppi pitää olla. Joo, kyllä, kyllä. Se opettajia tarvitaan. Ja sitten tuota, Jeesuksen suhde Raamattuun. Siinäkin on hyvin tärkeää huomata, että mikä oli Jeesus, miten Jeesus suhtautui tähän pyhän kirjaan. Mikä oli hänen suhteensa siihen? Koska hän itse oli sana, niin hän piti tosissaan pysyä siinä vanhan testamentin puolella. Jeesus ei millään tavoin väheksynyt tai halveksynyt Raamattua. Hän sitoutui Raamattuun 100%. Älkää luulko, että minä olen tullut lakia tai profeettoja kumoamaan. En minä ole tullut kumoamaan, vaan täyttämään. Ja totisesti minä sanon teille, kunnes taivas ja maa katoavat, ei laista katoa pieninkään kirjan, ei ainakaan piirto, ennen kuin kaikki on tapahtunut. Sen tähden, joka purkaa yhdenkään näistä pienemmistä käskyistä ja sillä tavalla opettaa ihmisiä, se pitää pienemmäksi taivasten valtakunnassa kutsuttamaan, mutta joka niitä noudattaa ja niitä opettaa, se pitää kutsuttamaan suureksi taivasten valtakunnassa. Jeesus itse on Raamatun arvovallan takuja sinne, että muistaakseni Matti Väisenen toi tämän esille joskus kansanlähetyspäivällä. Jeesus itse on Raamatun arvovallan takuja sinne, että Jumalan poika itsekään Raamatun takumieheksi. Siis me voimme luottaa siihen. Te tutkitte kirjoituksia, sillä teillä on mielestäni niissä iankaikkinen elämä ja ne juuri todistavat minusta, siis kaikki kirjoitukset. Ja te ette tahdo tulla minun tyköni, että saisitte elämän. Tällä Jeesus tahtoi juutalaisten vinoutunutta käsitystä tässä korjata, että kun kirjoituksia tavallaan osa Raamattu etuperin ja takaperin, että se pelastaa. Jeesus sanoi, ei, se ratkaise, vaan miten te suhtautte minuun, niin se ratkaise. Se sitä. On ratkaise, no, joo. Mutta se Abrahamin linja tässä olikin meikäläisyyden, jonka takia se kokee näin, mutta ei pariseudu. Tässä vähän tullaan sitten samaan, mitä Seppo Raamattu tunnella. Mitä puuttuu opittomasta evankeliumista? Puuttuu risti, puuttuu Golgata, puuttuu kirjoitukset. Kaiken kaikkiaan meillä on käsillä veretön evankeliumi. Mutta tähän semmoinen pysäytys vielä, että kun Itämaan tietäjät tulivat Jerusalemiin kyselemään, missä Jeesus on syntynyt kuin tänne, niin fariseukset ja kirjanoppineet osasivat kyllä sanoa Miikan kirjasta, että missä hän syntyi. Kyllä. He eivät itse seuranneet sitä tietoa. Joo, joku on sanonut, että ne oli niinku kilometri pylväs tolppa tuolla, että ne näyttivät tuonne, mutta eivät ottaneet askel takaisin siihen suuntaan itse sitten. Radioteen identiteetti. Näin maallikkona ajattelen, että hengellisen massatietoisvälineen arvokasen jalotehtävä on näyttää taivastie kaikille kansalle. Siis puuttua tähän opilliseen puoleen, mutta tätä ei nähtävästi ei kiinnostuta. Kun se on ekumeenisella pohjalla, niin sitä on vähän vaikea muotoilla opiksi, kun vähän on erilaista käsitystä asioista. Mutta kuinka tämä on mahdollista, jos kanava ei lainkaan halua toimia opillisella areenalla? Jos jo teoriassa on se on mahdottomuus, kun radio ei halua julistaa opitonta evankeliumia, se samalla sulkee itsensä kristinuskon ulkopuolelle. Onko liian kova väite? Se on näin. Siitä Pauli Eevalle muuten taisi olla hämärä. Oli yksi meidän perustajia radio eilen. Myöhän he oppivat siinä vaiheessa kunnosti, kun kävimme seuraajat tämmöistä ja muuten. Joo. Jumalisuus poistuu. Tässä on viitattu tähän, kun kristinusko tyhjennetään opista, samalla se tyhjennetään myös jumalisuudessa. Jäljelle jää ainoastaan inhimillinen harha, illuusio. Alussa oli sana ja sana oli Jumalan tykönä ja sana oli Jumala. Jäljelle jää ilmestystieto, niin kuin nämä ylikallisvaat. Joo, ilmestys, joo. Siis inhimillinen ilmestys, siinä ei ole jumalallista. Siis sellainen, jonka ei sano Raamattuun liittyvä, mutta joka eli.
Ja jolla on kuitenkin merkillinen lumousvoima. Joo, kyllä. Jumalallisuus poistuu tässä, kun lähdetään näille vesille. Tällainen usko on sentimentaalista ja tunnemallista, joka perustuu ihmisten vilkkaaseen tunne-elämään. Sillä ei ole ääriä eikä määriä, vaan mielikuvitus on rajana. Opillisesti siinä eletään kuin pellossa, jokaisella on oma totuutensa, jota ei tule kyseenalaistaa. Raamattu sanoo, mitä tämä virtaus lopulta on. Tämä on sielullista uskoa. Se on sielullista uskoa, mitä tuo Seppokin tuossa esiin. Nämä juuri saavat aikaan hajannusta, he ovat sielullisia, henkiä heillä ei ole. Siis tämän ajan tämä virtaukset, mihin kuuluu muun muassa tanssit ja kaikki, niin se on sielullista. Se ei ole hengellistä. Mistä opissa on kysymys? Jeesus sanoo, ja mihin minä menen, tien sinne, että tiedätte. Tuomas sanoi hänelle, Herra, me emme tiedä, mihin sinä menet, kuinka sitten tietää, että me tien. Jeesus sanoi hänelle, minä olen tie, ja totuus ja elämä, ei kukaan tule isäntykö muutoin kuin minun kautta. Siis se on hyvin yksi selittinen asia, kun Jeesus sanoi, että minä olen tie. Tässä teidän edessä seisoo tie. Opilla ilmaistaan tie, ja tämä väittämä nyt minulla on koittanut yksinkertaistella. Eli opilla ilmaistaan tie, tässä tapauksessa taivastie. Kun haluamme matkustaa pisteestä A pisteeseen B, meidän on otettava selvää tietä, eikö tämä ole selvä? On järjetöntä hylätä kartta. Me menemme ehkä iloisesti tanssien eteenpäin, mutta emme pääse koskaan perille. Kristillinen usko seisoo totaalisesti kristillisen opin varassa. Siellä, missä ei ole kristillistä oppia, ei ole kristillistä uskoakaan. Oppi käsittää taivastietien. Siis tämmöinen yksinkertainen väittämä jälleen. Oppi käsittää taivastien tien viitat. Onko tämä ylhäällä tämä Johannes 7:17, jos joku tahtoo tehdä hänen tahtonsa? Hän tulee tuntemaan, onko tämä oppi Jumalasta vai kuinka minä olen. Kyllä, että saa varmuuden tästä. Taivaaseen on opastettu tie. Jeesus sanoo, minä olen tie. Eli tieviittoja löytyy. Tieviittoja löytyy ja ne on opillisia viittoja. Ja tässä otetaan esille psalmi 16:11. Sinä neuvot minulle elämän tien. Siis Jumala neuvoo psalminkirjoittajan elämän tien. Herra, neuvo minulle tiesi, opeta minulle polku. Siinä on harras rukous, neuvo minulle tiesi. Mä toivon, että tämä olisi meillä jokaisella rukous. Jokaisen päivän ja aamun rukous, että neuvo minulle tiesi, opeta minulle polku. Koska minä ainakin olen niin harhaan menevä. Ja minä opetan sinua, osoitan sinulle tien, jota sinun tulee vaelta. Raamattu opissa seinällä oli vanhassa raamattuopissa. Minä opetan ja osoitan sinulle tien, jota sinun tulee vaelta. Eli siellä luvataan Raamatussa, että nöyrälle näytetään tie. Siis se on määrätty tie, se on näytettävissä ja se näytetään, kun me rukoilemme sitä. Ja sitten jota olen tänä päivänä jo korostanut, sinun sanasi on mun jalkani, lampu ja valkeus minun tielläni. Psalminkirjoittaja ei uskalla ottaa ainoatakaan askelta ilman kirjoitusten tuomaa valolla. Hän sieltä edes valoa sieltä ylhäältä. Kun tuntuu pimeältä se meininki, niin sieltä sitten edes valoa. Ja totesi, että sinun sanasi on minun jalkani, lampu ja valkeus minun tielläni. Ja sitten tässä tie-asia tulee esille. Eli ristiuskossa on kysymys, että tie, niin myöskin uudessa testamentissa useamman kerran tämä tie toistuu. Eli ristiusko käsitetään tienä, määrittynä tienä. Saulus puuskui yhä uhkaa ja murhaa Herran opinlapsia vastaan, että keitä hän vain löytäisi sen tien vaeltajia, miehiä tai naisia. Nehän saisi tuoda sidottuna Jerusalemiin. Paavali ja Saulusta kiinnosti tämän tien vaeltaja. Se oli siinä määritelty, ne tunnettiin määritystä ajatuksista ja elämästä, että ne on määrätyn tien kulkijoita. Tähän aikaan syntyy sangen suuri melu siitä tiestä, jälleen tiestä on kysymys. Ja minä vainosin tätä tietä aina kuolemaan asti, Paavali kertoo oikeuden edessä, että kuinka hän vainosi tätä tietä, jota kristityt kulkivat. Tiestä
opista oli kysymys. Moosiksen uskoinen ei sovi kristinuskon kanssa yhteen. Ei, ja ajatelkaas koko apostolitekojen ajan, niin jatkuvat he jutat ovat Paavalin kimpussa ja kintussa. No niin, näitä moosiksenlaisia. Ihan jatkuvasti, niin mihin Paavali menikin, niin kyllä niitä räkyttäjiä aina löytyi sitten, ja ne tarttu Paavalin kiinni. Ja sitten siellä maaherra Felix, jolla oli hyvin tarkka tieto tästä tiestä. Siis jumalattomat ihmiset hallitsijatkin tiesi, että niillä oli määrätty tie näillä Jeesus-uskoilla. Kaikki tiet vievät perille. Olette kuulleet tuon sanoman, kaikki tiet vievät Roomaan, sanottiin aikoinaan. Tässä on vaan semmoinen asia, että tämä tie vie muut tiet perille. Joo. Sillä haluttiin kuvata Rooman mahtavuutta maailman keskipisteenä. Sanonsa oli jotain totuutta. Moni halusi nähdä Rooman. Monet tiet johtivat tosiaan Roomaan, mutta missään tapauksessa Roomaan vievät tiet eivät olleet ainoita teitä, oli siellä muitakin teitä. Sinä aiot päästä Ylämyllylle, onko samaa mille tielle lähdet? Ajatelko milloin minun ei tarvitse välittää tiekartoista mitään? No, jos sinä olet vaikka tuolla Joensuussa ja ajattelet, että tuolla minä menen Ylämyllylle, mutta minä lähdenkin tuonne Juuan suuntaan ajelemaan, niin luuletko, että perille pääset? Tai sitten lähdet Ilomantsin suuntaan ajelemaan kaupungin keskustasta. Ja toiveet on kovat, että Ylämyllyllä tässä kohta ollaan. Eihän tämä ole totta. Täytyy määrätylle tielle lähteä, jos aikoo määrättyyn pisteeseen päästä. Se on niin kuin yksinkertainen järjen päätelmä. Oman viisauteen luottaminen. On ihmisiä, jotka päättelevät oma apu paras apu. Tällainen ihminen on oman sydämensä harhaanjohtama. Oma sydämensä luottavainen on tyhmä, sanoo Raamattu suoraan, siis sanalaskussa. Katso, he ovat hyljänneet Herran sanan, mitä heillä on viisautta. Ja siellä sanotaan, oliko se Jeremiassa vai Jesaja, tuoda sieltä oman mielensä päätelmiä ja kuvitelmia. Tuot esille sitten väittävät, että tämä on Herran sana. Tällaisetkin profeettoja on olemassa. Tällainen ihminen on kadonnut ja harhailla lammas, joka ennen pitkää eksyy ja kuolee korpeen. Me vaisimme kaikki eksyksessä niin kuin lampaat, kukin meistä poikkesi omalle tielleen. Kaikki pääsevät taivaaseen. No tämmöisen Antti Kylliäisen teologia mahtaa sillä olla, vaikka ei suoraan ehkä ihmiset tähän lyöttänyt tähän teologiaan, mutta käytännössä hyvin moni katsoo, että kyllä sitä kun kunnollisesti elää, eli joku kansalaiskunto on mittaneesti, pääsee taivaaseen. Kun ei ole mitään oppia, on luonnollista, että kaikki ovat taivaskelpoisia, ei ole jiviä eikä akanoita. Opinnon evankeliumi merkitsee tätä, vaikka käytetään sanaa opiton, tosiasiassa kuitenkin opit on, eikö niin? Ei ole opitonta olemassakaan, vaan opit on. Ja selkeä oppi on Jeesukselta tämä Matteus 7.13.14. Menkää ahtaasta portista sisälle, sillä se portti on ahdas ja tiekaita, joka vie kadotuksen. Ja monta on ne, jotka sitä sisälle menevät, mutta se portti on ahdassa tiekaita, joka vie elämään, ja harvat ovat ne, jotka sen löytävät. Eikö ole aika selkeä oppibaasis tässäkin kysymyksessä? Eli taivas tielle on ensinnäkin ahdas portti. Sitten tähän oppiin kuuluu, että sitten pitää kaidella työllä kultumaan. Ja Niilo Tuomeoksa armoitettu eräs minun oppi-isisteni sanoi näin. Portti on ahdassa tiekaita, mutta paikoin alkaa olla niin, että portti tehdään tulijaa myöten saman tiekin. Oletteko huomanneet tällaista julistusta? Sitä on tyypillistä populistista julistusta. 60-luvulla oli voimakkaasti se yksi tie. Joo, Van Vei. Kyllä. Ja Jeesus on tie taivaaseen. Jeesus tiehen kuuluu Jeesuksen opetukset, jokainen hylkää ei voi koskaan päästä taivaan iloon. Tähän Jeesus tiestä vähän puhutaan. Siis Jeesuksen opetukset siihen kuuluu. Minulle on annettu kaikki valta taivaassa ja maan päällä, menkää siis ja tehkää kaikki kansat minun opetuslapsikseni kastamalla heitä Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimen ja opettamalla heitä pitämään kaikki, mitä minä olen käskenyt teidän pitää. Katso, minä olen teidän kanssani joka päivä maailman loppuun asti. Siis Jeesuksen kuuluu tämä Jeesuksen opetukset. Toiseksi on huomattava, että ihmisen, joka ei kopata taivaaseen, on uudessa syntymisen kautta tultava yhdeksi olemukseksi Jeesuksen kanssa. Totisesti minä sanon sinulle, joka ei synny uudessa ylhäältä, se ei voi nähdä Jumalan valtakuntaa. Siis tämä muutos pitää tapahtua, jos aikoo Jeesus tiellä kulkea.
Ja edelleen Jeesus tiellä kulkeminen edellyttää Jeesuksen seuraamista. Ja joka ei ota ristiä seuraa minua, se ei ole minulle sovelias. Opin hylkääminen merkitsee. Voitteko allekirjoittaa? Opin hylkääminen merkitsee 1. Raamatun hylkäämistä, 2. Jeesuksen hylkäämistä, 3. pelastuksen hylkäämistä, 4. totuuden hylkäämistä, 5. yleisuskonnollisuutta, pakanuutta. Onko oikein tehty päätelmät tässä? Kyllä, vähintään nämä. Sopisilla vielä lisääkin tähän. Vähintäänkin nämä. Raamattu opas, kartta taivaaseen. Jos mieli, joka mielii taivaaseen, hylkää kartan ja opaskirjan, mitä hänestä on sanottava? Eihän siinä ole mitään järkeä, hän on hullu tai humalassa tai unen pöppereissä. Siis tämä järki jo sanoo ihmiselle sitten tämä, joka kartan heittää pois ja aikoo mennä pisteestä A pisteeseen B, eihän siitä ole mitään. Ihmisellä ei luonnosta ole tuntemusta elämäntiestä, sen takia hän tarvitsee kartan samalla tavalla, kun suunnistaja menee uuteen maastoon, eikä tiedä siitä mitään, niin hän tarvitsee kartan. Joo, kyllä, näin on. Näin käsitän minäkin tämän asian. Summa summarum, eli olemme lopussa. Loppulauselma. Hyökkäys oppia vastaan on 1. Hyökkäys kristinuskoa vastaan. 2. Hyökkäys Raamattua vastaan, 3. Hyökkäys Kristusta vastaan, 4. Hyökkäys Ekleesiaa vastaan. Oletteko samat mieltä? Siis nyt summataan tämä, mitä edellä on sanottu. Sarhaopinto hyökkäyksiä näihin ja näihin. Suurin tässä käsitellään suurin harha on... Opin hylkääminen. Hyökkäys oppi, joka hylkää opin. Niin hän hylkää kristinuskon, hylkää Raamatun, hylkää Kristuksen, hylkää Ekleesia. Ja sitten tämä opin hylkääminen tarkoittaa, että se on rinnakkaisoppi. Eli se on antikristinen, eli sijaisoppi. Kyllä, tämä on hyvä huomata, että antikristus on nimenomaan sijaiskristus. Ja se tuo tilalle, Kristuksen tilalle, niin kuin Roomassa on ihan konkreettisesti tullut, että Paavi on Kristuksen sijainen. Jos ruvetaan seulomaan tätä, niin tullaan siihen kysymykseen, että onko Väinöllä oikea oppi, mitä hän opettaa? onko seulomyyrillä oikea oppi, mitä hän opettaa? No. Sitten joku voisi ottaa tähän, tikulla kaikille vaan asiaa. No, niin kuin minä alusta toin esille, että on vapaasti arvosteltavissa. Ja moninaista me kaikki erehdimme, mutta siitä huolimatta meidän tulee tuoda esille asia ja passunana, minkä me oikeaksi käsitellään, mikä Herra on. Minä ajattelen vaan tätä nyt käytännöllisesti, että sitten seuraava kysymys voisi tulla siihen. Mitä se on? Kato, se on. kyllä. Se on yleensä kaikkein eniten harrassa, joka